Ilkka Koskinen, Ilves FS joukkuejohtaja. Mistä on kysymys tänään täällä Pirkkahallissa Ilves Lollassa? Eli Ilves järjestää yhdessä Salibandin kanssa Mielenterveys ry Keskusliiton mestaruusturnauksen jo toisen kerran peräkkäin, ja sopimus on myös ensi kaudesta voimassa. Ja Ilves haluaa olla mukana hyvän tekeväisyystyössä ja Mielenterveys ry on hoiva kumppani siinä. Täällä nähdään hienoja pelejä ja meidän liigapelaajat täällä talkoilee, taustat talkoilee, mikä sen parempaa talkoita kuin lajin parissa itse. Tämä on hieno homma. Niin. Mites turnaus on sujunut tähän mennessä? Joo, eilen oli Salibandissa. Tehtiin kaikkien aikojen ennätys joukkueen määrissä siellä. Eli Ilveksen Salibandi veti sen. Ja se meni ihan erinomaisesti, ei mitään ongelmia. Nythän tämä on vasta aamu ensimmäiset pelit tässä takana. Ja ihan viihdyttävää futsalia. Todella mukava katsella, että me mielellään sunnuntai viettää. Asko Husson Mielenterveyden Keskusliitto ry. Tänään taustalla on pelattu futsalia. Mistä on ollut kysymys nyt tämän viikonlopun ajan? Tänään on meidän 13. mestaruusturnaus, joka silloin vuonna 2002 järjestettiin ensimmäistä kertaa. Ja osanottopohja laajeni jo neljännellä kerralla, kolmannella kerralla jo koskevan komiteen joukkueita. Ja sitten suurten tasoerojen jälkeen, neljännen kerran jälkeen, niin piti perustaa kilpa- ja harrastesarja niin kuin erillisinä noiden suurten tasoerojen vuoksi. Ja tämä on varmaan ihan onnistunut ratkaisu. Tosin nyt eilen oli harrastesarjassa 17 joukkuetta ja kilpasarjassa 6 joukkuetta. Ja määrät näyttää edelleen olevan kasvussa, vaikka että tuo liikunnassa näyttää olevan vetovoimaa. Liikunta on tosi tärkeä osa mielenterveystyötä. Minkälaista työtä Mielenterveyden Keskusliitto harjoittaa muuten? Mistä toiminnassa on kysymys? Mä sanon ottaa käteen. No, tässä liikunta on niin kuin nähdään tärkeänä osana mielenterveyskentässä ja osana, tärkeä osa niin kuin oli sitten tämä säännöllinen kuntoliikunta, että tulisi kuntoutujien ohjelmaan viikoittain. Meillä kyllä sopivasti tilanteita, ettei se jäänyt ihan. Siinä minusta olisi, että tämmöinen kuntoliikunta tulisi osaksi viikko-ohjelmaa. 10-15 minuutin välillä sai sen just sellaiseen. Joo, ne pyöritti viisi. Mitä olette tykännyt futsalista noin ylipäätänsä? Onhan tämä ollut vuosien vääntöjä, nyt ollaan saatu käyntiin ja keskusteltu pitkään, että nyt on tämmöinen saatu käyntiin. Tämä Ilves kyllä on ollut, että siitä semmoinen hyvä yhteistyökumppani, että siitä seuralle iso kiitos, että ollaan tässä tänä päivänä. Ja ollaan varmaan vielä ensi vuonnakin tässä, että tämmöinen kolmivuotinen yhteistyökuvio niin näyttäisi toteutuvaa. Ja mukavaa on ollut. Kyllä, ja tämä on tärkeä kohtaamispaikka näille kaikille pelaajille ja kannustajille ja huoltojoukkoille, että kerran vuodessa tapaamme näissä merkeissä. Ja saamme uusia ystäviä sitä, kun tämä yksinäisyyskin on ongelma näille mielessä kuntoutujille. Kerrotte yhdistyksen toiminnasta ylipäätänsä. Minkälaista toimintaa tarjoatte niin mielenterveyskuntoutujille? Meillä on Jyväskylässä sillä, että meillä on joka päivä meitä liikunta ja sitten on kaksi kertaa viikkoon tuommoinen kerho tai jäseniltä, jos joku vapaamuotoinen tai sitten teemallinen tai aihe sitten. Ja sitten on vielä tämmöisiä erilaisia ryhmiä, niin kädentaidot ja mielentaide, tämmöinen kuvallinen ilmaisu sitten, että tällaista on. Ihan pienellä rahalla tehdään paljon viikoittain ja täysin vapaaehtoistyönä sitten, että se on aika paljon arvokasta työtä kuitenkin. Niin kyllä on. Mekin ollaan 40 vuotta täytettiin viime vuonna Jyväskylän Mielenterveyden Keskusliiton ry, että 40 vuotta ollaan oltu tällä asialla. Tärkeää työtä. Kiitos paljon, Asko. Joo, kiitos.